nytten tää jatkuu siis. Eli me jäätiin viime tähän. Niin nytten meidän pitäisi varmaan lähteä muuttaa. Siis, oho. Kuitenkin, siis viimeksi, mikä tää laki oli? Me saatiin siis näin hyvää tällainen veini, missä on niin kun, näin paljon hiiltä. Omatta varmaan. Tässä on paljon hiiltä, eli koala. Otan nämä nopea. Ja itse kuinka iso tää on? Oh. Joo, me ollaan rikka, me tehdään se tehdas ehkä taas videossa. Ehkä. Ennen kuin te katsotte mulle tänne videon, niin kattokaa ne 1 ja 2 eka. Ennen tää 3. Että oot tätä mukana niinku periaatteessa. Mä otan tähän mulle katto periaatteessa, niin mä voin ottaa tuon soihtu pois. Mä en halua tää pahnaa mopejakaan. Mutta 1 kolon ei pysty pahnaa. Ainakin niin mä luulen. Älkää kysykö. En mä tiedä ihan aito. Ainakin niin mä luulen, että siihen ei pysty pahnaa. Nyt jos sulla on oikeas laavaa täältä päältä muuta, ei. Sitten mä en oo kovin iloinen. Mulla on ihan pian ylhäällä. Laitetaan dirtti pois. Mä en näe kirjan mitään, eli se auttaa myös paljon. Kyllä mä ehkä vähän näen. No niin nyt. Me ollaan maan pinnalla. Pum. Mä otan tää hiekka päällä. Mä haluan merkkaa, että me ollaan oltu tässä. Me päästiin näin lähellä. No, tässä on tätä, mutta tuli myös toi iron. Katoan tää tarkkaan eka. Mä en melkein nähnyt tätä. Mä nopea kaivan sen ympäriltä. Meillä on tää muuten pikki, tää uusi pikki. Pystyykö me rikkoon nyt tätä? Mitä tää on? Rough nickel. En mä saa lausua. Mutta on tää nyt ainakin iron tästä. Täällä on hiiltä. Ja tuolla on rautaa lisää. Jos mä muuten missaan yhtä ironia mä en huomaa, niin voitte laittaa kommentteja. Oh my god. Siis tää pafni, tää on niin oikeas hyvä. Siis, oh my god. Me tehdään se tehdas ihan pian. Siis, se jatkuu. No niin, nyt se loppui. Otan tää hiilikin mukaan. Mennään järjestykset vähän niinku tälleen. Tuun kuolee aivan pian, kun mä hypin liikaa. Onkohan täällä jotain lehmää jossain? Tartti ruokaa. Otan nää. Onhan tää jatkuu, eikä tää ois. Otan tälleen nopea. Noin. Jos tulee lehmä, niin mä nopea tapaan se jotain ruuat siitä. No. Ihan hyvä, että mä tulin tänne. Täällä on joku luola. Paitsi että se ei näytä kovin isolta. Näyttää. Tai kyllä se voi jatkuu, mutta en mä tonne aion mennä. Ei oo soihtuja. Ja mä en aio kuolla nyt sinne. Mitäkään toi on? Siis. Tää on jotain kalsite. Tää ei oo normaali blokki. Tää on Create-modin joku blokki. Mä vannoitan. Miksi mä aina hyppiin? Mä kuolen tätä menoa. Oh yeah, lisää iron. Tossakin on. Otan tää. Mä melkein missasin. Me tarvitaan panssari.
Täältä löytyy aika hyvin materiaalia tältä kivialueelta. Sen takia mä tykkään tällaisesta alueesta, koska täällä on niin paljon tavaraa yleensä. Otan täällä. Paitsi että se jatkuu. Tää on niin järjettävää kun ne jatkuu. Näin pitkälle. Ja jos te ihmettelee mikä tää nattina on, niin se on toi mun tuoli. Pelituoli. Se vähän natti. Siis kuinka paljon... Siis... Mä oon oikeesti... Tää on kunnon jackpotti. Siis... Mikä tän säänsi on näin iso sunkki? Me ollaan rikkaat, me tehdään se... tehdas nopeammin. Mut mikä on tehdas? Me tarvitaan ehkä kivitehdas, ruokatehdas, ehkä ruoka-aikaa, koska pelihahmo on vähän nälkä. Siis... Mitä? Okei, en mä nyt ota tota heti. Siis... What? Mikä tän säänssi on? Joku nyt sanoo kommenteissa. Mikä tän säänssi on? Tää tuntuu siltä, että mä käytän jotain modia, joka tekee näin, mutta kun mä en käytä. Siis, oh my god. Me tehdään se tehdas ihan pian tätä menoa. Ja se meni rikki. Nyt on uusi pikki käyttö. Meillä on niin paljon rautaa, me voidaan vaan tehdä uusi pikki. Tossa on hiiltä. Mä vannon, että siinä on myös rauta. Ei, hiiltä. Oh my god. Oh my god. Braa. Missä on lampait? Mä en nyt jaksa oikein siltaa. Kuka oikeesti jaksaa mukaan illan? Katso kun mä pelaan kokonaisen illan. Oi kukaan mä vannon. Oikeesti tuu tänne lammas. Tartteen sut mun elämään. Please oo 2. Please oo 2. Tää vois pelastaa meidän videolta aikaa. Paitsi että siitä tuli vaan 1. Yes! Please! Please jumala. Oh my god. Kiitos pelintekijä. Mä tain kuopan, mä en kuolla nyt. Ja mä pelastuin tuolla lammasta. Tavara. No niin. No niin. Nyt te ei tarvitse katsoa turhaa iltaa, kun mä pelaan kokonaista iltaa. Tää on taas puut noppaa. Eka, crafting tapla. Maahan. Sitten, eikö sänky tehdä näin? Näin. Elämä on pelastettu. Tän mä haluun kyllä oikeesti. Tällä mä voin nähdä esine power, kuinka paljon poweria joku tavaraa, mutta sieltä mä en tarvitse, koska mä en osaa käyttää sitä muutenkaan. Niin se olisi muutenkin vaan ihan turhaa. Yes, ei tarvitse pelaa iltaa. Tää oli paljon parempi idea, että ei tarvitse pelaa kokonaista iltaa turhaa. Mä merkkiin tonne alue. Toi ei näytä hyvältä. Mä otan, että tässä on myös rautaa oikeesti. Ai ei oo. No. Toinen luola. Pitääkö me mennä tutkiin? Ehkä seuraa videossa. Tuolla on skeleton, mistä... Mä sanoin. Täällä oli. Oh my god. Hän ei enää ikinä tullut tarvitse ironia. Siis mikä tää siidi on? Siis...
Siis, mikä tän säänsi on? Joku laittaa nyt kommentteihin, mikä tän säänsi on, että mä oon näin laki Ironille. Tää tulee niin paljon, se kuoli ykkösään. Niin. Ruokaa nyt on. Tää ei todellakaan tuu riittää. Otan tätä, me voidaan edes polttaa meidän Ironit. Ja mä tiedän, älkää sanoko kommenteissa, että ei oo enempää Ironia. Mä tiedän, että on. Siellä mä käyn hakeen ne, jos mä muistan. En mä yleensä muista mitään. Musta tuntuu, että me vaan päästiin just tää läpi kirjaimellisesti. Tää olikin parhain CD ikinä, mut sitten Netherin puolelle ei tuu olemaan. Mutta tää on niin laki oikeesti. Missäkö ne on? No, siellähän ne on. Syödäänpä nopea. Mä vaan hypin aina, niin mä kuolen jo siihen. Täällä on ihan hyvin tätä Ironia. Mä tykkään siitä. Ja mä tiedän, pian tulee Creeperi. Tässä on vielä. Mä oikeesti on niin laki näillä Ironeilla. Tää varmaan loput nää Ironit tällä vuodella. Mä saatoin unohtaa jotain, mä tiedän. Paitsi että mä en tykkää susta. Miksi mä hyökkäsin sille? Ei se olisi se syökännyt. Musta tuli hyvä PvP tääkin näköjään. Mä saan ruokaa tosta. Ja ehkä varasängyn jopa. Ja mä taas sitten syön. Ja tuolla on vasta ruokaa tuolla alhaalla, jos näyttää. Miksi mä en mennyt tonne hakemaan niitä lampaita oikeastaan? Hypätään tän päälle. No. Vansutti kuoli. Nyt on hyvin ruokaa. Tai no ei hyvin, mutta nyt sitä on edes vähän. Jos te näette Ironia täällä vuoraan, niin sanokaa mulle, niin mä katon seuraavassa videossa. Että oliks täällä oikeesti vielä. Mä varmaan missään, koska tää on ihan massiivisesti. Kaivan nyt tonne. Mä oikeesti on niin laki täälläkin. Siis tätä hiiltäkin löytyy ihan sikana, mutta Ironi on mun mielestä nyt enemmän löytynyt. Itse hiiltä vertaa, niin se ei oo ihan... No sieltä tulee hiekkaa, mä vihaan hiekkaa. Mä tiedän tää tortti tahtiikan laittaa torstin sit. What? Flintti. Niin, let's go. Kattokaa mun rautaa. No ihan sama, mä jaksais kattoo sun taakse, että tässä on lisää. Paitsi täällä on lisää. Tulee meille ikinä probleemia hiilestä? Sanokaa nopea kommenteissa. Meillä on jo sellainen 3 stackia jo. Se on mun mielestä ihan hyvin. Täällä on liikaa. Oh my god, eikö saa jotain minne tyli rarreimpaa tavaraa? Mä tiedän, timantti on, mutta eikö emeraldi on niin harvinainen, sitä ei löydy ikinä. Mut tässä löytyi 2. Jos tässä on lisää, niin mä oikeesti en tiedä mitä mä sanon näissä. Oh. What? Mikä tän säänsi on? Lisää hiiltä. Mikäköhän tän säänsi on? Kuka tietää? Mä löysin heti siitä alta lisää hiiltä. Niin tää on kyllä ihan hyvä. Tässä on lisää. Otan nämä. Ja tää jatkuu myös. Vai eikö? Eikö? Jes, ei jatku.
Tästä tuli oikeastaan maininkin video, musta tuntuu siltä. Enemmänkin hakkaataan. Eiks niin? Oh my god, nyt tää jatkuu tästä. Please pienene vaan nopea, emme halua enää hiiltä. Tuleeko meille probleemi hiilasta ikinä? Musta tuntuu, että ei. Miksi mä aina hypin? Mä melkein tyyli kuolin tossa kohtaa myös. Ja täällä on Vannon Ironi myös ehkä. Eikö? Vannon, että on. Koska täällä on ollut niin paljon jo nyt. Tuolla on muuten junglealuetta tossakin. No ei, en eksä mennä alas asti. Ollaanko me ihan hyvä nyt? Mennä tekee beissiä. Mä oon jo aivan hullu rikas. Tää on jo nyt about kaivettu varmaan kokonaan ne kaikki malmit. Mä oon varmaan ehkä unohtaa jotain. Mutta no, suuri osa on saatu. Katsotaanpa nopea vähän ympäri. Otetaan tätä, niin me saadaan nää reseptit. Noin näyttää ihan hieno. No jotkut tavarat. Otetaan vähän lisää nopea. Mä en ota paljon. Mä otan vaan 11, niin mä ehkä voi tehdä jotain. Muuten mulla on se yksi backpack-modi. Niin se tekee, että mä voin tehdä sellaisen reppun. Kelakkaa reppu. Siihen mahtuu tavaraa. Tuolla on toinen kivialue. Tiedättekö mitä se meinaa? Siellä tulee olemaan vielä lisää ironia, mä näen jo nyt. Tällekin maailman parhaisiin. Ja tossa on malmi. Tää on vaikea nähdä, koska kuka sanoo, että mukaan se voi tunnistaa sen tästä. Tää on ihan hyvä saada, koska musta tuntuu, että sitä tarvitsee johonkin. Varsinkin Create-modin tavaroihin. Tässä on lisää, mä en melkein huomannut. Ihan hyvä, mä katoin alas. Siinä. Sitten on hiiltä, mutta ei tarvita hiiltä. Vai tarvitaanko me? Ei mun mielestä. Otetaan ironit. Tätä ei periaatteessa tarvitse ottaa. No, ehkä tavaraa voi korjaa. Tässäkin on tätä. Tässä oli oikeastaan maininkin video, musta tuntuu siltä. Seuraava me ehkä tehdään talo. Tai muuten se on vielä lisää mainausta. Mutta kuitenkin. No, en mä ehkä noita ottaa tuolta. Mulla alkaa olla paljon tavaraa. Kattokaa Inviin. No aika paljon ironia. Plus hiiltä ihan sikkana. Ja tuollakin on muuta on vielä. Tuolla niinku ehkä. Eiks täällä? Tää on huono ollut. Täällä ei olekaan ironia. Mutta täällä on tätä. Ja musta tuntuu, että tätä tarvitsee, niin on tätä ihan hyvä myös ottaa. Tää ehkä tää hiilinopea ja tämä. No en mä mene enää ottaa. Tossa ironi totta kai. Meillä on nyt varaa ironiikin aika hyvin, eiks niin? Täällä me voidaan tehdä joku faktori. Tuleeko siltä? Tulee. Ei voi nukkua vielä. Mä katon nopea. Mä en aio tehdä niitä creepereittenkaan mitään nyt kyllä. Tää on tää blokki vielä. Ja tämä. Tää jatkuu. Tää on se seuraavaksi. Mä pystyn vielä vähän nukkuu. Jos tulee creeper, niin mä oikein rekkuittan. Lisäksi anna mun nukkuu, anna mun nukkuu, anna mun nukkuu, anna mun nukkuu. Mä en halua creepereitä. Tää on nää hiilet nopeita päältä. Koska miksei. No niin vihdoin, ei creepereitä nyt tuu. Niin. Nyt ei oo creepereitä lisää. Mä otan nämä nopea tästä vielä. Koska musta tuntuu, että me tarvitaan tätä aika paljon. En tiedä. Ei ehkä tarvita yli yhtään. Kyllä sitä ainakin vähän tarvitsee, koska tätä ei oo normi mitään.
nämä nopea. Okei, tästä on aika paljon. Tää on nopea vaan. Mutta mun Iron Pickaxe huomattako? Pitääköhän mun tehdä uusi? Vai pitääkö mun nyt tehdä se talo muutas? Sitten kun mun Pickaxe rikki, niin sitten. Toi on ihan hyviä blokkeja rakenteluun. Se on ihan hyvä, että se on lähellä, mutta se näyttää vähän rumalta. Se biome tässä on se. Mä otan nyt loput nää tästä. En pysty, okei. No, meillä on ihan hyvin tavaraa. Nyt koti. Musta tuntuu, että ette oikein jaksa katsoa miningia, mutta nyt meillä on hyvin tavaraa. Ja nytten me voidaan rakentaa joku beissi. Tyli. Eiköhän olisi hyvä paikka. Onko kenelläkään idea? Laita kommenttiin. Niin olis kannattaa laittaa. Mä muutas huomasin mun ruokapalkit seinältä kovin hyvät on lehmä. Otan tänne. Toi lähtee mua kirja jo pakkoon. Siitä tietää, että ei oo hyvä juttu. Tuolla on lehmiä muutos. Mä nopea farmaan vähän ruokaa. Siihen backpackiin kai tartti tätä nahkaa. Ei. Tuolla toinen tuolla. Tiedättekö mitä se meinaa? Iron aika. No en mä jaksa. Miten paljon näillä on HP oikein? Nopea. Noin. Nyt meillä on myös tätä. Mutta huomaatteko tämän? Mulla on tällaisia tappuja. Grey seed, okei. Mulla on myös tuoleja. Pitääkö... Mä teen ehkä flintastiili. Varmuuden vuoksi mä voin niinku polttaa niitä lehmiä sitten. Sitten se on kuuket jo valmiiksi. Oikein Elytra tekee tätä pelissä niin helppoa. Elämästä ainakin tekee helppoa. Hehe. Mä tuhoan eka tän kirpeen. Vai pitääkö mun heittää tää vaan pois? Mulla on liikaa jo ironia. Tää on tää puu vielä. Ota ehkä tää pikapuu sitten mä heitän tää pois tän kirpeen. Mennään nyt Iron kautta. Mä teen pian panssarini tällä. Me voidaan nyt tehdä näitä puita. Muuten sanokaa, jos tykkäätte muuten sitä pelimusiikista. Pitääkö laittaa se päälle vähän. Mun mielestä se on vähän tyhmä se pelimusiikki. Se on vähän tiellä. Kun mä puhun ne siinä. Mä oon huomannut sen. Otan tähän 3 menee puu. Oh, siihen menee puu. Mihin tehdään talo? Mä katon nopea basein paikan. Ai niin, toi on toi yksi kauhea paikka. Pitääkö meidän mennä mettään, eli tähän? Ja siis mun plääni on tehdä sellainen kylä. Tajuutteko? Kylä. Niin jos me saadaan kylä, niin se on periaatteessa sellainen, missä on paljon myös niitä taloja ja sitten tehtaita. No. Tehdään tähän. Ekana alkaa aika. Tehdään ehkä toinen furnase. Ihan vaan sen takia, että miksei. Joo. Iron blokki, ei tollasta blokkia. No ehkä tollanen on hyvä, että ne saa pikkuseen paketti. Ai oliks tässä muuten tossa? Noin, otan tämä vaikka noin. Nyt kun meillä on tällainen. Mitä siellä pitääkö? Tai no, laitetaan tähän.
Koska mä oon niin rikas nyt hiilää, niin vieraasti tehdään vaan näin. No ironia meillä on paljon, mutta... No, laitan puokkiin. Pitääkö me muutas? Meidän kannattaa ehkä tehdä niinku talon ne seinät ja kaikki. Mä teen talon ja lopetan tän video. Eli nopea talon teen. Mä otan nopea nää ironit tästä. Niin sitten mä voin kai tehdä sen. Oliks puuttunut kai? Joo, no niin. Nyt meillä on armorit. Niin nytten meillä ei ole niinku armori probleemaa. Kuollaan ehkä heti. Mutta nytte me voidaan tehdä... Onko mulla keppeä? Ei oo keppeä. No kuitenkin nytte me voidaan tehdä lapio. Niin me voidaan nyt tuhoa dirttiin nopeampaa. Sitten me voidaan rakentaa se base nopeampaa tähän. Ja se meinaa, että ei tästä käyttää 3 vuotta. Ja mä en halua tehdä näitä videoita liian pitkiä, mutta mä aion tehdä tässä se yhden ison myös videon sitten. Missä on kaikki nämä jaksot. Myöhemmin. Onkohan mä sanonut tuon sama homma jo kaikissa videoissa. Mitä mä oon tehnyt tästä. Loppu puu kesken. Otan toinen stäkki noppaa. Eli tähän toinen tolppa. Mitä sanotte tästä ideasta? Tää oli starter base. Oho. No. Mikä mun aimi on? Me voidaan myös tehdä sellainen talo, joka menee myös tekee ympyrä. Eli menee väärinpäin. Ei vielä. Todellakaan. Speedbuild. Paitsi et nyt mä oon liian köyhä. Pitää tehdä vähän matala katto. Noniin, tää tulee olemaan meidän ensimmäinen talo.